Morjesta, moi vaan! Tämä on viimeinen video ennen viimeistä. Tämä on viimeinen video ennen pääbossin kohtaamista. Kerätään kaikki puuttuvat skillpointit. Eli jatkakaa. Eli kahdessa erässä pitää voittaa Yeti. Toinen kierros. Ja putki on poikki. Sit vaan hakataan niin helvetisti. Katsotaan, tuleeko tästä mitään skillpointtia. Haluan nähdä sen jätkän, joka oikeesti voittaa ton yhdessä erässä. Se ansaitsee saatanan mitalin. Kaikilla tasoilla. Kamerakaan ei jaksa seurata enää tätä meidän pyörimistä. Ai. Yksi isku vielä. Yksi isku. Please, anna mun heittää se. Yksi isku, yes! Ihanaa! Skill point! Eli noin saatte skill pointin tästä! Kyllä se on vain jotain näitten puuttuvien skill pointtien etsintä. Päästään näkemään se kaikessa loistossa. Tämä pinkulelu. Johan nyt. Joo, kiva. Pois! Henki! Stop! Me mennään tänne, missä oli ne varkaat. Mä en oikeesti voi uskoa, että mä unohdin tämän. Ei! Mä voi uskoa oikeesti, että mä putosin. Onneksi tehtäviseen meni tenkka! Mistäs tää hyppää? Oikeesti, Spyro, oletko kuullut sellaisesta hassusta taidosta kuin hyppääminen? Mikä siinä nyt on niin vaikeeta? Näköjään kaikki. Lopeta! Älä! Miten? Ei tää hyppää, jos mä painan tosta hyppypainikkeesta. Aika jännittävää sinänsä. Tää on nyt jo jotain ihan typerää. Siis mä painan tosta ensin. Ei se suostu vieläkään hyppäämään. Tää on nyt kummallista. Fysiikan laitu uusiksi. Spyro ei hyppää, kun se haluaa hyppää. No voidaan me mennä tää hankalimmankin kautta. Ei se ollutkaan siellä. Älä pakota mua menee sinne, missä pitää hyppiä. Se ei onnistunut näköjään. Ah! Nopeutta jalkoihin. En voi oikeesti siis... Toistan itseäni. En oikeesti voi uskoa, että minä unohdin hakea tän, mutta... Näette ton paikan tuolla, missä se punainen varas oli, niin... Sille pitää laskeutua, että saa sen. Noi. Siinä olisi skill point tästä maasta. Sitten etsitään täältä skill point, ellei ole sitä jo löytänyt. En muista! Eli katsotaanpas, löytyykö se täältä. Apua, kiviä. Kivihirviöitä, anubiksia. Kaikki kuolee, paitsi kaikki. Kyllä se tästä. Löytyy. Kohta, ehkä, kenties, niin paljon tuhoa. Hetkinen. Se saatto olla jo edellisessä kentässä, mä kuolen etsiessäni skillpointtia.com. Siinähän se. Eli tuolta pitäisi löytyä skillpoint. Noi. Eikö ollutkin helppo? Etsitään seuraava. Eli sen seuraavan skill pointin pitäisi löytyä jostakin täältä. Oikeastaan se löytyy siitä agentti 9 tehtävästä, niin että... Mennään nyt sinne ensin. Agentti 9 tehtävä, missä se oli siellä lopussa? Et takuulla vielä multa enkkaa. Muutenkin tarpeeksi ärsyttävä tehtävä.
Eli täältä pitäisi löytyä seuraava skill point. Sitä. Tää on oikeesti vaikea hokata. Tää skill point, mutta melko helppo suorittaa. Eli ensimmäinen huone tyhjäksi. Eka boksi! Etä mua! Nope! Eka boksi pois päiville. Jaa! Katsotaan, että kulman takaa tulee ihania ihmisiä. Ei! Nope! Ampuja! Ei täällä! Ei tänään! Lopettakaa! Ei toinen boksi. Sitten mennään takaisin tänne. Ja katsotaan, että... Juu, siellähän se. Eli ammutaan tuosta tommonen punainen boksi, jos minä yletän siihen. Noi, saatiin superase. Ja skill point. Eli tää on tämmönen... ase, joka ampuu ihan shika nopeasti! Mutta siitä ei nyt meille ole hyötyä, koska tää tehtävä on jo tehty. Siinä oli kaikki tämän pelin skillpointit. Se tuo meille sitten... Loppupossin jälkeen katsotaan, mitä se toi meille. Eli... Morjens!